kun hyppii päippu kaakellaan. Joo. Sehän on sateelle vaan ja... Ja... Tälleen. Kaveri muutto lähti tekemään. Vähän viitti jo tavarta tonne varastoon ja... Ja mun mielestä jatketaan. Tuossa olisi hyvä ilma. Mutta nyt saattaa vettä. Vettä saattaa, vettä saattaa. Huonoa. No, sehän kuuluu vaan kesään, se vesisat. Joo. Se pesukonekin pyörimässä. Yks mun ihan peiton laitan sinne ja... Sitten tiistaina kun kuiva, niin ottava jätesäkki ja muuttoautoa heittää keskiviikkona. Ja... No joo, tänne ei. Mutta palataan pysytte iästi, kun moikka.